Mä oon pitänyt näitä ulkokoulutuksia täällä parkkipaikalla ja sitten me huomattiin, että täällä koirien joukossa alkaa hyppiä erityisesti yksi tietty varis, joka ei samalla tavalla säiky kuin muut. Niin mä päätin vähän kokeilla, että sain inspiraation ja lähdin kokeilemaan, että voisinko mä opettaa sille jotain temppuja. Mitä se osaa tehdä? No, se osaa tulla pillillä luokse, jos mä kutsun sitä. Sitten se osaa kiertää semmoisen vihreän merkkikartion. Okei. Joo, ja sitten se seuraa mua täällä ja jos mä kuljen täällä ympäri parkkipaikkaa, niin se tulee mukana. Minkälaista varista on kouluttaa, jos vertaa koiraa? Mun mielestä paljon vaikeampaa. Tai siinä on tietynlaiset elementit, koska koirien kanssa, ne on kesyjä eläimiä, niin sä pystyt työskentelemään lähempää, kun sitten taas tämmöisen villieläimen kanssa sun täytyy pysyä kauempana siitä eläimestä. Ja silti sun pitää saada yritettyä kertoa sille, että mitä sä haluat sen tekevän.